Hyvä hallintotapa taloyhtiölle suosituksen mukaisesti. Hallituksen puheenjohtaja ja jäsenet tulee kouluttaa ja perehdyttää tehtävänsä. Perehdyttäminen voidaan pääosin tehdä taloyhtiön sisällä. Kouluttamisessa kannattaa hyödyntää Kiinteistöliiton ja kiinteistöyhdistysten koulutustilaisuudet, jotka ovat jäsentalojen hallituksille maksuttomia. Pidän tämmöisen pidemmän palaverin tämän aikaisemman hallituksen puheenjohtajan nyt kahden viikon sisällä, niin saadaan nämä puheenjohtajahommat sitten hyvin hoidettua. Puheenjohtajan tehtäviin kuuluu hallituksen muiden jäsenten perehdyttäminen. Myös hyvä isännöintitoimisto järjestää hallituksen jäsenille erilaisia perehdytys-, koulutus- ja yhteistoimintatilaisuuksia. Aikanaan, kun itse tulin hallitukseen ensimmäisen kerran, ennen kaikkea tämä perehdytyskoulutus toukokuussa, niin se oli erittäin hyvä ja auttoi itseäni kovasti. Ja toivon, että uudet hallituksen jäsenet merkkaisivat päivän kalenteria ja pyrkisivät pääsemään paikalle ja muistaisivat ilmoittautua myös hyvissä ajoin. Onko meillä talousarviossa varauma näistä koulutuskustannuksista, mitä syntyy vuoden mittaan? Kyllä, me tuossa äskeisessä yhtiökokouksessa siinä varattiin semmoinen määräraha, että hallitus voi osaamistaan parantaa kouluttautumalla, että tämä on sillä tavalla ennakoitu kyllä hyvin. Ja meidän talossa on tapana ollut semmoinen, että hallituksen osaamisesta huolehditaan, että koulutuksessa voi käydä ja on suotavaa. Kirjoittaneet päätökseksi, että hallitukset voivat osallistua taloyhtiön kustannuksella hallituksen hoitamista edistävään koulutukseen sopimalla asiasta puheenjohtajan kanssa. Sopineen hallitukselle tämän tyyppinen päätös. Hieno homma, näin päätetään. Tiedon saannista kirjoittaneet päätökseksi, että hallituksen jäsenet voivat hankkia taloyhtiön kustannuksella hallitustyön hoitamista edistävää kirjallisuutta sopimalla asiasta hallituksen puheenjohtajan kanssa. Että lähinnä tämä sopiminen sen takia, että ei kaikki ostettaisi samaa kirjaa, viittä kappaletta, joka sitten voi olla sillä tavalla, että yhdelläkin kirjalla pärjättäisiin tässä tilanteessa. Täällä onkin liitteenä tämmöinen kirjallisuutta taloyhtiön hallitukselle. Sieltä voi miettiä ja katsoa, että omin vastuualueisiin liittyen, että onko riittävää osaamista ja onko tarvetta tämän tyyppiselle kirjahankinnalle.